Joo, tosiaan mä tulin kertomaan, miten meillä Lempäälässä on jalkautettu näitä uusia lukutaitoja. Ensin hieman taustaa tästä meidän Lempäälän varhaiskasvatuksesta. Eli meillä on 19 varhaiskasvatusyksikköä ja niissä 60 ryhmää. Ja me ollaan myös perhepäivähoitajat otettu mukaan tähän meidän työhön. Varhaiskasvatussuunnitelman perusteissahan on se, että jokaisella lapsella tulisi olla yhdenmukaiset mahdollisuudet saada vahvistusta medialukutaitoihin ja tieto- ja viestintäteknologian taitoihin ja ohjelmoinnin osaamiseen. Ja tällä hetkellä se ei kuitenkaan toteudu tasavertaisesti meillä varhaiskasvatuksessa, että henkilökunnalla ja perhepäivähoitajilla on tosi eriävät taidot ohjata lapsia tässä meidän mediakulttuurin maailmassa. Ja sillä ajatuksella sitten on lähdetty täällä Lempäälässä tähän työhön, eli on palkattu digimentor, eli minä. Ja mä oon mukana siellä käytännön arjessa ja opastamassa aikuisia henkilökohtaisesti sekä mallintamassa sitä työtä digipedagogiikkaa lasten kanssa, että miten se oikeasti siellä arjessa voisi näkyä se työ. No se keskeiset toimenpiteet, mitä täällä nyt alustavasti tehtiin, oli se, että me hankittiin tämmöiset digilaukut kiertoon. Ja niissä digilaukuissa on, jokaisessa on yksi Chromebook, sitten siellä on 3 iPadia ja sitten on muuta sekalaista sisältöä, mitä mä tuossa kohta on kuvina. Eli siellä on Peapottia ja M-Tainia ja Osmoa ja muuta tämmöistä. Mulla on kohta tuossa kuvina niitä, niin näette tarkemmin. Ja se jää aina sinne varhaiskasvatusyksikköön sen mun käynnin jälkeen se digilaukku. Ja tämän hankkeen jälkeen niin sitten me ollaan mietitty tämmöistä pysyvämpää sijoitusta, että meillä on tämmöistä 3 eri aluetta ja se jäisi aina sitten vähän kuin tämmöiseen lainauskäyttöön se digilaukku, että sitä saisi sitten käyttää sieltä jatkossakin ja niitä sen digilaukun sisältöjä. Lisäksi me ollaan tämän hankkeen myötä hankittu tämmöisiä infonäyttöjä muutamiin päiväkoteihin ja ne on tarkoituksena, että sitten niiden avulla sitten huoltajille tuotaisiin näkyväksi tätä meidän työtä, mitä me täällä tehdään varhaiskasvatuksessa. No, millä tavalla se sitten näkyy tuolla varhaiskasvatusyksiköissä tämä mun työ? Niin me ollaan varattu yksi päivä per ryhmä Digimentorin käyntiä sinne varhaiskasvatusyksikön ryhmään. Ja mä silloin esittelen sitä välinesalkkua ja sitten lasten kanssa työskentelen siellä ja näytän sitä myös henkilökunnalle. Ja sen käynnin jälkeen se digisalkku jää 9-8 viikoksi sinne ryhmän käyttöön tai oikeastaan koko sen päiväkodin käyttöön. Eli he pääsevät itsenäisesti työskentelemään ja käyttämään niitä laitteita siellä. Lisäksi tässä oli ajatuksena, että kootaan tämmöinen digimateriaalipaketti varhaiskasvattajille Teams-ympäristöön. Eli mä oon sinne kerännyt kaikenlaisia vinkkejä, oppaita. Ja tarkoituksena on myös jonkinlaisia ohjevideoita tehdä sitten sinne Teams-ympäristöön. Sieltä olisi helppo käydä katsomassa niin kuin ohjeita, koska nyt huomaa itsekin, kun on tuolla netin viidakossa pyörinyt, niin siellä on hyvin paljon kaikkea ja vähän itsekin välillä eksyy sinne kaikenlaiseen tietoon, niin sieltä löytäisi ehkä helpommin sitten niitä tietoja ja nopeammin. Ja sitten tämän, kun ryhmät on saanut käyttää sitä itsenäisesti sitä salkkua, niin sitten olisi yksi kertauspäivä per päiväkoti noin 2-3 kuukauden päästä sitä starttiviikosta. Tämän meidän ajatuksena on, että me ohjataan lapsia teknologian vastuullisiksi käyttäjiksi ja hyödyntäjiksi ja kehittäjiksi. Ja se, että me lisätään niitä laitteita, niin se mahdollistaa paremmin sen perehtymisen tähän tieto- ja viestintäteknologiaan. Ja se, että sitten se, että mä menen sinne ryhmään, niin
pääsen ihan oikeasti näyttämään niiden laitteiden käyttöä ja mallintamaan sitä siellä ryhmässä. Tuossa on ehkä vähän toisintona se, että tosiaan se jää se salkku sinne käyttöön ja se noi infonäytöt on sitten mahdollistaa sen tekemisen näkymisen niille huoltajille. No minkälainen se päivä siellä ryhmässä sitten onkaan. Tuossa näkyy se yksi niistä digisalkuista, minkä kanssa mä pyörin täällä ympäri Lempäällä, eli siellä on tuommoinen yksi laukku ja sitten koska kaikki välineet ei mahukaan sinne laukkuun, niin sitten mulla on vielä toinen kassillinen sitten sitä tavaraa ja lapset on yleensä aika ihmeissään, kun sinne ryhmään tulen, että mitä sulla oikein tuolla on ja tulee tosi mielenkiinnolla tutkimaan, että mitä kaikkea sieltä löytyykään. Että se on ollut tosi houkutteleva tuommoinen salkku, minkä kanssa pärähän sinne ryhmään. Ennen käyntiä mä oon lähettänyt sinne varhaiskasvatusyksikköön infon tulevasta käynnistä ja kertonut uusista lukutaidoista, että mitä se tarkoittaa ja mitä se mun käynti siellä tulee tarkoittamaan, että mitä mä tuun tekemään siellä ryhmässä. Ja mukana on myös pieni kysely, johon mä toivon, että he vastaisivat ennen mun käyntiä. Että sillä kyselyllä mä haluan vähän kartoittaa sitä, että millaista osaamista siellä henkilökunnalla jo on, mitä siellä ryhmässä on jo tehty ja millaista apua he toivoo multa, kun mä tuun sinne ryhmään. Ja tämän kautta mä pystyn räätälöimään sen jokaisen käynnin siellä kun mä tuun sinne ryhmään, että on vähän semmoista ennakkoaavistusta jo siitä, että minkälaista mahdollisesti ja tietysti se, että minkä ikäisiä lapsia siellä ryhmässä on ja minkälaisia taitoja heillä ehkä jo on, niin silloin mun on helpompi mennä sinne jo. Mutta toki myöskin menen sillä asenteella, että katsotaan minkälainen päivästä tulee, että on ollut paljon semmoisia nyt koronankin takia semmoisia päiviä, että voi jo vähän kysellä, että no onko omaa henkilökuntaa paikalla, että päästään silleen työskentelemään. Kuitenkin tarkoituksena on, että se oma henkilökunta tutustuu niihin laitteisiin sen päivän aikana, että olisi ihan hyvä, että siellä olisi omia, niin sanottuja omia aikuisia paikalla. No tässä on kuvia muutamia niistä hetkistä ja tapahtumista, mitä siellä lasten kanssa on tehty. Mun ajatuksena on jotenkin, että leikitään digillä. Eli se tapahtuu, oppiminen tapahtuu leikin kautta. Ja tuossa vasemmalla ensimmäisessä kuvassa on Osmo-sovellus, mikä on ollut tosi, tosi innostava. Lapset on siellä Tangram-tehtävää tekemässä ja yhdessä pohtimassa, että mitenkäs me saadaan tehtyä samanlainen kuva tuohon noilla muodoilla tuohon pöydälle kuin mitä siellä näytössä on. Hyvin paljon opitaan muotoja, värejä, hahmottamista ja myös kaveritaitoja. Että se on ollut aika hieno nähdä, kuinka siinä joudutaan vähän niin kuin harjoittelemaan, että kuinka paljon kaveria saa ehkä neuvoa, kuinka paljon joku kaveri ottaa neuvoja vastaan. Se on ollut tosi herkullista seurata sitä vierestä. Sitten tuossa keskellä on pieni pandarobotti, joka on ollut kans ihan suuri hitti näillä mun käynneillä ja sen kanssa on opeteltu ohjelmointia ja mietitty vähän, että mistä kaikesta se panda mahtaa tykätä ja panda osaa kirjoittaa myöskin, niin sit päässyt kirjoittamaan omaa nimensä pandan kanssa ja se on ollut tosi suosittu. Sitten tuossa oikealla on toi varmaan aika monellekin tuttu piipotti, niin se on kanssa ollut tosi, tosi suosittuna siellä. Et sit sen käyttö on tässä paljon mietitty, että miten me voitaisiin sitä sen käyttöä, koska se löytyy muutamista päiväkodeista täällä näin, että miten sen käyttöä voitaisiin viedä eteenpäin. No sitten me ollaan myös mietitty sitä, että se koodaaminen tapahtuu monella eri tavalla ja miten minkälaisia erilaisia tapoja sitä voisi olla tehdä. Ja tuossa keskellä esimerkiksi on ihan perinteinen lautapeli, jolla on koodattu pieniä hiiriä syömään juustoja. Sitten taas tuossa vasemmalla puolella on tämmöinen lattiapeli, millä myöskin tapahtuu koodaamista, että lapset koodaa toinen toisiaan liikkumaan. Vähän niin kuin Pirkkalassa oli siellä
koodattiin selän kautta, niin tuossa tapahtui tuollaisilla ohjelmointilaatoilla, missä sitten toinen lapsi pääsee ohjaamaan, koodaamaan toista lasta robotin luokse, ja siellä matkan varrella voi olla jotain esteitä tai sitten siellä voi olla jotain lisäosia, että me tarvitaan niitä, että me päästään korjaamaan se robotti. Ja sitten tuossa oikealla näkyy tuommoinen pieni 1,5-vuotias lapsi, joka on just työskentelemässä iPadin kanssa ja harjoitellaan niitä ensialkeita, että miten iPadia käytetään ja vähän se, miltä se tuntuu, kun se sormi menee siinä näytölle ja minkälaista jälkeä sinne tulee, että ihan tuollaiselle whiteboard-pohjalle pääsee vähän piirtämään ja hän oli tosi onnellinen tuosta omasta piirustuksestaan, kun hän pääsi sen tekemään sinne. Eli tosiaan aamupäivällä, kun mä menen sinne ryhmään, niin yleensä mietitään henkilökunnan kanssa niitä pienryhmiä, minkälaisiin pienryhmiin jaetaan lapset. Sanotaan, että noin 3-5 on aika hyvä sellainen pienryhmä, minkä kanssa mä lähden työskentelemään ja otan aina siihen henkilökunnan mukaan ja he pääsee katsomaan sitä, että kuinka mä mallinnan sitä noiden laitteiden käyttöä siellä lasten kanssa. Ja sitten kun aamupäivä on siinä työskennelty pienryhmissä, niin sitten kun lapset menee sinne lepäilemään, niin sitten se on hyvä hetki sitten taas henkilökunnan kanssa keskustella siitä, että minkälaisia laitteita siinä digisalkussa on. Jokainen pääsee itse kokeilemaan ja se on tosi tärkeää, että pääsee itse vähän kokeilemaan ja testaamaan niitä, koska sitä kautta tulee se semmoinen tunne siitä, että osaa opettaa myöskin lapsia. Ja moni on kommentoinut just sitä, että tämä olikin näin helppo ja että nyt mä pystyn tätä sitten näyttämään lapsille myöskin, kun pääsen itse kokeilemaan. No, meiltä löytyy jo iPadeja kaikista ryhmistä, no jossakin on noita Android-pohjaisia tabletteja, niin niiden käyttö aika vaihtelevaa, että myös siihen mun käyntiin kuuluu se, että mä keskustelen vähän siitä, että minkälaisia sovelluksia siellä on, miten niitä voisi käyttää, minkälainen se peruskäyttö, ihan kuvien ottaminen, videoiden ottaminen, niin niistä keskustellaan siinä. Ja samalla mä myös vinkkaan sitten niistä, mitä löytyy netistä, minkälaisia pelejä ja ohjelmia sieltä löytyy ja miten tavallaan myöskin sitä semmoista mediakriittisyyttä tietenkin siinä suhteessa sitten käydään keskustelua myös, että mitä kaikkea sieltä ehkä kannattaa katsella. Ja sitten pureudutaan niihin henkilökunnan etukäteen esittämiin kysymyksiin ja ongelmiin ja toiveisiin, että ne on tosi hyviä hetkiä keskustella ja tuoda sitä uusien lukutaitojen osaamisen kuvauksia siellä esille, että ollaan puhuttu esimerkiksi vaikka ergonomiasta, että miten missä asennoissa esimerkiksi vaikka iPadin katselu olisi hyvä tehdä ja muutenkin sit oppimisympäristöstä, että mitä kaikkea sieltä löytyykään ja sitä, että kaikkea mitä he jo itse asiassa ovat jo tehneet siellä, mutta eivät ehkä ajattele niin, että se olisi digipedagogiikkaa. No sitten kun lapset nousee sieltä levoilta, niin jatketaan työskentelyä, että sitten on just pari työskentelyä Osmon sovelluksen kanssa tai pienryhmätyöskentelyä Beepotin kanssa. Ja yksi asia, mistä mä tykkään tehdä siellä on esimerkiksi ihan kun lapset leikkii, niin kuvaan ja otan videoita ja sitten pyydänkin sieltä, että hei tulkaas katsoa, että mitäs kuvia mä oon täältä ottanut ja videoita mä oon ottanut ja tehdäänkin siitä video, mihin he pääsevät sitten tietenkin osalliseksi myös, että mietitään sitten vähän, että minkälaisia ääniä sinne voi lisätä ja minkälaista puhetta ja otsikoita ja muita. Että se on ollut tosi herkullinen hetki sitten vielä osallistaa lapsia ja tietenkin myös se, että sitten siitä saa videon, jonka voi sitten esittää huoltajille, kun he tulevat hakemaan, että tämmöistä me ollaan tänään tehty, koska digipedagogiikka saattaa olla huoltajille vähän, että jaha, nyt sinne on tultu jotain pelejä, Angry Birds-pelejä pelaamaan sinne, niin näytäänkin, että hei, me ollaankin leikitty siellä. Niin se on ollut tosi, tosi kiva hetki sitten näyttää vanhemmille, että tämmöistä me ollaan tehty. No sitten sen ryhmässä työskentelyn jälkeen, jos siellä on noussut jotain kysymyksiä esille, mihin mä en ole sillä hetkellä pystynyt auttamaan, niin sitten mä etsin vähän tietoa siihen ja palaan asiaan mahdollisimman pian, että esimerkiksi semmoinen
desibelimittari, yksi ryhmä halusi, että löytyykö netistä desibelimittaria, ja semmoinen sieltä löytyikin sitten, ja lähetin heille tietoa, että tämmöistä täältä löytyisi. Ja tosiaan sitten tuossa, kun mun työnkuvaan kuuluu myös se Teamsista löytyvän uudet lukutaidot-kanavan ylläpito ja kehittäminen, niin sinne mä oon sitten näitä tämmöisiä digivinkkejä yrittänyt viikoittain laittaa, että hei, nyt olisi tämmöistä ja tämmöistä, ja toiveena olisi myös, että sinne tulisi semmoista jakamista, että henkilökunta niitä omia juttuja myös jakaisi siellä, että tavallaan ja siihen tulisi semmoista jatkoa tuolla sen käyttöön. Oikeastaan parasta antia mulle henkilökohtaisesti tässä on ollut työskentely lasten kanssa, että heidän innostuksensa ja halu oppia uutta on ollut tosi tarttuva ja on ollut tosi mahtavaa mennä aina sinne ryhmään saada uutta innostusta sieltä itselleenkin. Ja sitten taas myös se henkilökunnan kommentit, että ai tämä onkin näin helppoa ja ai tämmöistä onkin digipedagogiikka, niin se on ollut tosi mahtavaa nähdä. Ja tavallaan oikea tapa tarttua tähän digipedagogiikkaan ja siihen, että miten me saadaan jalkautettua näitä uusia lukutaitoja lempäällä varhaiskasvatukseen. Että tavallaan se apu menee ikään kuin sinne suoraan sinne ryhmään ja sinne henkilökunnalle, että saadaan yhdessä ihmetellä. Ja mäkin sanoin, että en mäkään tiedä kaikkea, että me voidaan yhdessä miettiä ja suunnitella ja katsoa, että me ollaan tässä vasta alkutaipaleella ja lähdetään tästä eteenpäin. Ja se on ollut mun oman työn suunnittelulla myös hirveän herkullista nähdä, että mitä siellä jo osataan, kuinka paljon jo tehdään, mutta myös, että missä kaivataan apua. Että kaivataan ehkä, jotkut kaipaa ihan perusasioissa, ja jotkut taas kaipaa ehkä vähän sitten taas isommissa asioissa apua. Niin, tämä on ollut tosi kiva työskentelytapa. Eli täällä, leikitään digillä. Se on mun motto. Ja tuossa on tosiaan mun yhteystiedot, jos sitten haluaa kysyä jotain. Siinäpä oli minun puheenvuoroni.